Муми-мама – заботливая мама и хорошая хозяйка. Ради ее стряпни стоит возвращаться из дальних странствий и просыпаться после долгой зимней спячки. Какое блюдо можно назвать ее визитной карточкой? Пожалуй, блины. В повестях о мумитроллях это неизменный символ уюта и тепла. Туви Янсен – шляпа волшебника. Рецепт финских блинов предельно простой. Нужно всего лишь смешать все ингредиенты, а сделать это можно даже в блендере. Вылить тесто на противень, запечь и разрезать на порции. Запеченные финские блины немного отличаются от традиционных, но тоже очень вкусные. Vuorten ja laaksojen sylissä kaukana aukeaa muumien mukava maailma, entisten aikojen maa, satujen maa. On muumien elämä suvea suloista, talven he nukkuvat voitolla murheista, neulaset vain masussaan ruokanaan. Ei sen parempaa. Ei muumitaloa lukita yöksi, hei muumit. Kun hämärä hiipuu jo tähtien vyöksi, hei muumit. Karkeloi kansa ja kunnailla soi, muumeilta elämää oppia voi, hei muumit. Hei muumit! Pappa ei hatusta erkane ikänä, laukku on mammalle henki ja elämä. Lipsu se on läpällään kimmeltävään. On keksiä niiskulla nenällä kakkulat, siskonsa otsalla kiehkurat hurmaavat, hemuli hamuavaan helmojaan ja kokoelmaa. Ei muumitaloa lukita yöksi, hei muumit. Kun hämärä hiipii jo tähtien vyöksi, hei muumit. Karkeloi kansa.